Mun kokemuksen mukaan nuori valikoi tosi tarkkaan sen, kenelle hän haluaa avautua, ainakin sellaisista aroista asioista, kuten mielenoireista. Luottamus on nuorelle ihan hirveän tärkeää. Mun omalla lääkärin vastaanotolla aika usein nuori kertoo, että hän hakeutui kuraattorin vastaanotolle, koska se kuraattori vaikutti niin mukavalta ja luotettavalta. Jonkun toisen kohdalla se luottohenkilö on kouluterveydenhoitaja ja jonkun kohdalla psykologi. Sillä, mikä ammattinimike sillä ammattilaisella on, ei tunnu olevan nuorelle kovinkaan paljon merkitystä. No, me ammattilaiset halutaan tarjota parasta mahdollista hoitoa. Ehkä turhan usein me ajatellaan, että se paras mahdollinen hoito on hoitoa jossain muualla. Hämmästyttävän usein nuori on mulle kertonut, että se lähettäminen on tuntunut hylkäämiseltä tai siltä, että hän on ehkä niin vaikea tapaus. Se on aika surullinen viesti. Terapia etulinjan hankkeessa me pyritään tarjoamaan etulinjan ammattilaisille työkaluja auttaa näitä masentuneita ja ahdistuneita nuoria. Me tarjotaan paitsi teoriakoulutusta myös käytännön tukea ja ohjausta vielä pitkään sen teoriakoulutuksen jälkeenkin. Mä uskon, että paras auttaja on se, jonka nuori on itse valikoinut omaksi luottohenkilökseen.